Mitä helvettiä? Joo. Joo. Hyvää iltaa. Täällä on N.E. Neekeri hotelista. Kuule, älkääpä viitsikö herra. Minulla on nyt tärkeä asia. Ei anneta rotukysymykseen nyt käydä tähän nyt meidän välimme. Kuule, minua todella kiinnostaisi nähdä, että onko se pirupoika. No niin. No neekeripä pitää turvan kiinni. Joo, se on kellokin niin paljon, että en mä jaksa sun kanssa jutella enää. Joo, palataan. Terve. Vittu, en välttämättä juo, ei voi heittää sun naamalle, sulla on noin vitu hontua jakauski. Vittu, mä oon kuule semmonen tyyppi, että mua on pelättävä. Mä tarvit pelätä. Pitää sitä juo, joo. Kiitti. Kiitti.